Are you there? Yes. Oletko paikalla? Are you there? Oletko paikalla? If you are there, I want to know if you are there. Jos on paikalla, niin haluan tietää, että sä olet täällä. If you are there. Jos olet paikalla. I must hear some noise. Niin silloin myöskin kuuluu ääntä, että ei ole hankasvaa. I think they can put little bit up your microphone. It's little bit down. Hallelujah. I thank God. Kiitän Herraa. Because of wonderful evening. Tästä ihanasta illasta. He has given to us. Jonka hän on antanut meille. For me is a wonderful evening. Minulle tämä on ihana ilta. Do you know why I said wonderful evening? Kun puhun tästä ihanasta illasta. Because we are not alone here. Koska sinä et ole täällä yksin. We are with the King. Me olemme kunnian kuninkaan kanssa. Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen kanssa. Is the one. Ja hän on se ainoa. Who is master. Joka on mestari. Is the one. Hän on ainoa. Who lived in heaven place. Joka johtaa sieltä taivaallisesta asuinpaikasta. Is the one. Hän on se yksi ja ainoa. Who is the healer. Joka parantaa. Is the one. Hän on yksi ainoa. Hän on se ainoa, who save people. Joka pelastaa ihmiset. There is no pastor. Ei ole ketään pastoria. There is no evangelist. Eikä evankeliumin julistajakaan. There is no prophet. Eikä profeetta. There is no apostle. Eikä apostolia. Who can minister like Jesus. Joka voisi tehdä palvelutyötä niin kuin meidän Jeesuksemme. Alleluja. Alleluja. You can be anointed man of God. Sä voit olla hyvinkin voideltu Jumalan ihminen. But if the hand of God is not with you. Mutta jos Herran käsi ei ole sinun ylläsi. Nothing happen. Niin silloin mitään ei tapahdu. But today. Mutta tänä iltana. By the grace of God. Jumalan armosta. Oh yes, yes, yes. I feel the Holy Spirit. Koen Pyhän Hengen läsnäolon. Already the Holy Spirit is moving. Pyhä Henki liikkuu jo tässä paikassa. Thank God. Isä, me kiitämme sinua. We give you glory. Me annamme sinulle kunnian. Because you are the Lord. Sillä sinä olet Herra. We give you glory. Me annamme sinulle kaiken kunnian. Because this evening you are about to touch your people. Koska tänä iltana sä haluat koskettaa kansasi. We give you glory. Me annamme sinulle yksin kunnian. Because today. Koska tänä iltana. People are going to be delivered. Koska tänä iltana ihmiset vapautuvat. Oh, we give you glory. Me annamme sinulle kunnian. Because today. Palauttamaan sen elämän, jonka vihollinen on koittanut varastaa. That's why we lift up your name.
Paikalla. And also God showed me, ja Herra myös paljasti,
There was a bottle of glass. And then there was a lasisen pullon. And it was a what the green. Joo, and se pullo oli lasipullo oli väriltään vihreä. And the when I was praying. Ja kun sitten jatkoin rukousta. The bottle came in space and fall down and it's broken. Näin tässä sisäisessä näyssä, että kun tämä lasipullo putosi maahan ja rikkoutui. And I was asking God. Ja kysyin Herralta selitystä. What is mean that? Mitä tämä tarkoittaa tämä näky? What is this bottle coming in space and it fall down and it's broken? Mitä tämä tarkoittaa tämä pullo, joka tipahtaa ilmassa ilmasta maahan ja sitten rikkoutuu? And then this the spirit of discernment came. No, sitten niin kun mä sain tämmöisen hengen erottelukyvyn siihen hetkeen. And they said that it was deliverance. Ja Herra paljasti mulle, että tässä on kyse vapautumisesta. It was people in prison. Tää kuvaa ihmisiä, jotka ovat olleet vankilassa. But by the prayer, mutta rukouksen kautta. And those people come out and they was released from the prison. Ja, mutta rukouksen kautta nämä ihmiset vapautuvat tämmöisistä erilaisista kahleista, mitkä voivat sitoa. Ja sinä iltana I was in Armovirta. Niin, olin sitten Armovirrassa. And we was there. Yes, siellä oli ihmisiä paikalla. We I give testimony. Ja annan todistuksen. And after in the end of meeting. Ja illan lopussa. We was praying. Rukoilin ihmisten puolesta, haastajien puolesta. God was manifest. Ja Herra toimi todella väkivästi. Oh, that God is faithful God. Ja hän on uskollinen. Hän on uskollinen Jumala. He never lies. Hän ei koskaan valehtele. He's God. Koska hän on Herra. He's God. Hän on Herra. Many people won't be touched by the power of God. Ja monet ihmiset saivat silloin sinä iltana Pyhän Hengen kosketuksen. And it was also one sister there. Siellä oli myöskin eräs sisar. Sattu. Nimeltään Sattu. But I'm sorry to tell his name because I can't tell. Joo, olen että mä kerron nyt tämän nimen, en mä ei olisi pitänyt ehkä mainita. But because it's testimony what God do for her. Joo, mutta sen todistusvoiman tähden haluan jakaa tämän. I need to say that. Niin joudun sanomaan tämän ihan nimen. And he was a feel pain in neck. Niin hän on voimakas niskakipu. And there was a heaviness in his body. Ja myöskin koko keho oli sellainen raskas. And when I laid my hand. Mutta kun laskin käteni uskossa hänen päälle. Was niin Satu parani täydellisesti siinä hetkessä. It's the power of the Lord. Koska kyse on Herran voimasta. Today, tänä iltana, if we leave, kun me lähtemme, God is able to touch you. Niin tänä iltana, niin ennen kuin lähtemme, niin Herra on voimallinen koskettamaan juuri sinun elämäsi. If you trust God, jos vain asetat hänen luottamuksesi, God to touch you. Niin Herra koskettaa sinua. Because God jo tietää, mikä sun elämäsi ongelma tai haaste on. God know your addresses. Ja Herra tietää myös sun postiosoitteen. God will touch. Ja Herra tulee sinua koskettamaan. God know where you live. Kyllä Herra tietää, missä sinä asut. God know I live in Vantaa. Herra tietää myös sen, että minä asun Vantaa. And God know Pastor Arto live in Forssa. Ja Herra tietää, että täällä on Pastori Arto. God know you live everywhere where you live. Herra tietää aina, missä sinä asut. But today. Mutta tänä iltana God won't touch. Niin Herra oikein haluaa koskettaa sun elämäsi. Amen, say amen. Koska koen jo tässä vaiheessa hyvin voimakkaan Pyhän Hengen voimaa. Siksi minun täytyy julistaa. You know, teaching and preaching is two things different. Koska tiedätkään, että opettaminen ja julistaminen ovat kaksi eri asiaa. Teaching, you teach the word of God by A, B, C, D until. Niin, opettaminen on sellaista, että murretaan tätä Jumalan sanaa sillä tavalla, että opetetaan sitä ihan systemaattisesti
Psalmi 107 ja jae 20. Be ready to receive your miracle. Ole valmis ottamaan vastaan ihmeesi tänä iltana, koska tänään on ihmeiden ilta. Psalmi 107 ja 20. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät ja pelasti heidät haudasta. Tässä Jumalan sana sanoo, että hän lähetti sanansa ja tämä sana paransi heidät. Kuka lähetti tämän sanan? Jumalan sana kertoo, in God. Että asettakaa ja pitäkää
food. Siellä ei ollut ruokaakaan. There is nothing. Ei ollut yhtään mitään. Alleluia. Mutta halleluja. But when they come before the river of Mara. Mutta sitten onko tulivat in the Mara place. Joo, sitten tulivat tämmöiselle paikkaan, joka nimi on Mara, eli katkera. They find water. Niin sieltä he löysivät vettä. They say, ah, this is water. Ah, tämä on vettä. Oh, we need to drink water. Meidän tulee saada tätä, juoda tätä vettä. They want to drink water and then drink. Ja he halusivat epätoivoisesti juoda sitä. When they take the water to drink. Mutta kun he ottivat sitä vettä. Water was bitter. Niin tämä vesi oli katkera. Että hän on. He is. Hän on.
miksi? You are ready. Niin ole valmiina. To receive the miracle of God. Ottamaan vastaan ihmeesi. Bible said. Jumalan sana sanoo. Jesus. Että Jeesus. Is the same. On sama. From yesterday. Eilen. Today. Tänään. And forever. Ja ihan kaikki. You are ready. My brother, my sister, you are ready. Veljeni ja sisareni, ole valmiina. Oh, Rubaka Santa Baba. You are ready, my brother, my sister. Oletko valmiina? Yes. Remember. Mutta muista. In Jerusalem. Että Jerusalemissa. There was one swimming pool. Niin, siellähän oli tämä lammikko tai lähde. And there. Ja siellä. There was a great number of sickness. Ja sen ympärillä oli valtavasti sairaita ihmisiä tämän lammikon ympärillä. There was a lamb. Ja siellä oli tämä lammikko. There was a blind. Niin, siellä oli raajarikkoja, sokeita. There was a paralytic. Ihmisiä, jotka olivat halvaantuneita. There was there. Ja he olivat siellä. There was waiting his deliverance. Ja he odottivat vapautusta. There was waiting his healing. He odottivat parantumista. Because the angel of God. Koska Herran enkeli. Come and move water. Tuli ja kuohutti sitä vettä. And when the angel of God came and moved water. Ja silloin kun Herran enkeli kuohutti vettä. The people who go first. Niin se ihminen, joka ensiksi ehti sinne lammikkoon, veteli sinne lammikkoon, hän sai ottaa vastaan parantumisen, vapautumisen. And just in one time, ja kerran vain, one people, only one. Vain yksi ihminen kerrallaan parantui. Why? Miksi näin oli? Because the angel of God have limit. Koska huomio, että tämä Jumalan enkelillä, hänellä on rajoitukset. It means, ja tämä tarkoittaa, he can do everything because he have a limit. Hän ei voi kaikkea tehdä, koska hänellä on rajoitteet. It's like that, it's like also pastor, evangelist, prophet, apostle, they have a limit. Jos ajatellaan näitä hengenvirkoja, pastori tai opettaja, evankelista, apostoli, niin kaikilla on rajoitteet. They can do everything. He eivät voi kaikkea tehdä. Because they have a limit. Koska heillä on tietyt rajoitteet. But there is one. Mutta on yksi. One. Yksi aina. Not the two. Ei kahta. But one. Vain yksi. Who have a power anointing out of limit. Jolla on rajoittamaton voimavoitelu. His name. Hänen nimensä on. His name. Hänen nimensä on. His name. Hänen nimensä on. Is Jesus of Nazareth. Hänen nimensä on Jeesus. Hallelujah. Nasaretilainen. Jesus of Nazareth. Jeesus Nasaretilainen. His anointing out of limit. Jeesuksella on täysin rajoittamaton voimavoitelu. Mutta kun Jeesus katsoi tätä miestä, niin Jeesus tietysti, että tämä mies was in that condition on ollut tällaisessa tilanteessa from 38 years, jo 38 vuoden ajan suffering, kärsien. Nobody can help. Kukaan ei voinut häntä auttaa. But Jesus, mutta Jeesus tuli paikalle. Mutta koska Jeesuksella on täysin rajoittamaton voimelu. Ja niin hän meni tämän halvaantuneen miehen luo. Ja kysyi häneltä. Man, ihminen, mies. Do you want to be healed? Tahdotko sinä tulla terveeksi? Halleluja. Onko tässä selitystä? Is it to explain? Niin kuinka tämä voisi selittää? Jesus asked a question. Niin, Jeesus hän kysyi tältä mieheltä kysymyksen. Do you want to be healed? Aivan suorasukaisesti, haluatko tulla terveeksi? If you want to be, he said yes. Niin, miksi hän ei vastannut tämä mies? Yksinkertaisesti kyllä, haluat tulla terveeksi. But why you must explain? Mutta hän alkoi selittää kaikkia. Is to explain? Ja tämä mies alkoi selittää. Sir, Herra, I was here. Minä olen ollut täällä. If I want to go there.
is so bad. Että sen tähden mä oon just tullut, koska sun tilanne on tosi huono. Yes, I'm coming here because your condition is so bad. Juuri sinua varten olen tullut tänne. Because I have anointing out of limit. Koska mulla on täysin rajoittamaton voitelun. But angel have limit. Mutta täällä Jumalan enkelillä, joka kulutti sitä vettä, niin hänellä on rajoitteet. That's why I'm coming. Mutta siksi Jeesus tulikin paikalle. Ja tänä iltana Jesus, Jeesus is working here. Jeesus kulkee täällä. Because of your problem. Juuri sinua varten. Because of your marriage. Ja sinun avioliittoasi varten. Because of your children. Sinun lapsiesi tähden. Or because of your family. Sinun perhettäsi varten. Because you can't sleep in the night. Ehkä et pysty nukkumaan yhtä. Because you can't have a peace. Koska sinulla ei ole rauha. Because you can't have a happiness. Ehkä sinulla ei ole onnellisuutta sisimmässä. That's why Jesus come today. Siksi Jeesus on tullut tänne. To give you freedom. Antaakseen sinulle vapauden. To give you happiness. Antaakseen sinulle onnellisuuden. To give you peace. Antaakseen sinulle rauhan. Because. Koska Jeesus. You know what? Niin, tiedätkö you know mitä? What? Tiedätkö mitä? Because. Koska? You know what? No, tiedätkö mitä? Bible says. Jumalan sana sanoo. In the book of Acts. Apostolien teoissa. 10. Apostolien teossa lukuussa 10. 38. 10 ja jae 38. Please, can you read that? Luetaan Apostolien teot 10 ja jae 38. Yeah, we want to pray soon. Kohta alamme rukoilemaan. I want you are ready when we start to pray. Ja puhun tätä, koska haluan, että te olette valmiina, kun aloitan rukouksen. Yes, please, my sister, read. Ja luen täältä apostolien teosta. I put you two microphone to read good. Ja tästä tulee kaksinkertainen voitelus. Yes, please. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen, hänen, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssansa. Again? Uudestaan. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen, hänen, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssansa. Alleluja, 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 alleluja. What Bible say? Mitä tässä Jumalan sana sanoo? Bible say. Jumalan sana sanoo. God Father. Että Isä Jumala. Anointed Jesus Christ the Nazareth. Voiteli Jeesuksen nasaretilaisen. By power and the Spirit. Pyhän hengen voimalla. By the power and the Spirit. Pyhällä hengellä ja voimalla. To do good. Tehdäkseen hyvän. To heal people. Parantamaan sairaita. To open people from the prison of vapauttamaan ihmiset paholaisen vankeudesta. Today. Ja tänä iltana something good to be happening. Jotain todella eri ihmeellistä tapahtuu tänä iltana. Something good to be happening. Jotain tapahtuu tänä iltana. Brother, can you pray that because I feel the anointing? Joo, veli tulee tästä soittamaan, koska pastori Jack kokee voitelun tähän. People of God. Jumalan kansa. Is your night. Tämä ilta on sinun iltasi. What is your problem? Mikä sun ongelmasi on? Your problem is what? Sä tiedät itse, mikä on se kipein asia, mikä on sinun ongelmasi. I want to tell you. Mutta haluan sanoa sinulle. Only Jesus. Ainoastaan Jeesus. Can he redeem the people of God? Niin voi parantaa ja vapauttaa Jumalan ihmisen. Only Jesus. Vain yksin Herra Jeesus. Can he redeem the people of God? Voi vapahtaa ja vapauttaa. Because it is the land of God. Koska hän on Jumalan karitsa. Jesus. Jeesus. Is the land of God. On Jumalan karitsa. That's why. Ja juuri siksi. He has a herbal. Hänellä on kyky. To release you. Vapauttaa sinut. From your problem. Kaikista ja niistä ongelmista, mitä sinulla on. Please can you stand? Voimmeko nousta kaikki seisomaan? Do you know your problem? Sinä tiedät ongelmasi. You know your problem. Tiedät, mikä sinua vaivaa. And your problem. Ja sinun ongelmasi. Only God can touch that. Vain Jumala voi auttaa, vain hän voi koskettaa sinua. Not Jackie. Ei Jackie. Ei Jean Baptiste. Eikä Jean Baptiste. Ei Kirsi. Ei Kirsikään. Ei Anu. Ei Hannukaan. Ei Arto. Ei Artokaan. Ei Asko. Eikä
sinua tänä iltana. This evening. Tänä ilta. Not tomorrow. Ei huomenna. Hallelujah. Vaan juuri nyt. Send to God your sickness. Sano Herralle suoraan, että mikä sulla on sairautena. Send to God your depression. Kerro Herralle sua masennusta. Send to God about how you can't sleep at night. Kerro Herralle sulla on nukkumisvaikeuksia, levottomuutta, rauhattomuutta. Sillä Pyhä Henki on juuri täällä. Pyhä Henki on täällä. Holy Spirit is there. Sinua varten. Yes. Juuri sinua. Yes. Go!
Spirit of God say. Kuuntele mitä Herran henki sanoo. Listen what the Spirit of the Lord say. Kuuntele mitä Pyhä Henki sanoo. Listen what the Spirit of God say. Kuuntele mitä Jumalan henki sanoo. There is people in the local. Tässä huoneistossa tai tässä paikassa on ihmisiä. They can't forgive easily. Forgive. On sellainen ihminen tai sellaisia ihmisiä, jotka eivät voi helposti antaa anteeksi. There is people. On ihmisiä. Can't forgive. Jotka eivät voi antaa anteeksi. And it's a hating spirit in you. Joo, se on semmoinen ihan vihan henki sinussa. God want to set you free. Ja Herra tahtoo vapauttaa sinut. Come. Tule tänne eteen. Just who have a problem to forgive. Jos sulla on vihaa sisimmässä, sun on vaikea antaa anteeksi. And I want in all local. Ja haluan, että kaikki ne. We all. Me kaikki. You must answer. Niin sun tulee vastata. What I'm saying. Siihen kutsu, minkä mä esitän. Brother, please can you stop a little bit? Everybody. Jokainen täällä. Answer after me. Niin, toistakoon perässäni. God.